Keuhkojen perkussiolla eli koputtelulla voidaan arvioida, onko keuhkoissa ilmaa vai nestettä tai kiinteää materiaalia. Koputtelu suoritetaan asettamalla etu- tai keskisormi tiiviisti ihoa vasten. Sormen keskikohtaa kopautetaan toisen käden keskisormen tai etusormen kärjellä nopealla mutta rennolla ranteen liikkeellä. Koputtelu aloitetaan ensimmäisestä kylkiluun välistä alaspäin edeten vuoroin oikeata ja vuoroin vasenta puolta koputellen. Selän puolelta koputellessa potilas istuu selkä pyöristettynä.